tilalle tuli tämä mies Kangaskokko. Normaalisti joukkueen keskitorjuja, kolmas keskitorjuja Malinen ja Juha-ahohan ovat nämä kaksi keskitorjujaa. Kolmas erä alkaa. Keskeltä lähtee hyökkäämään heti kun meidän toivomuksia kuunnelleen. Sanvolle ja Aho kuitenkin vaimennetaan sitten Jimenez laidasta ja ei saa torjuntaa. Kunnolla otetaan Ronald Jimenezin, joka saa paukuttaa pisteen lisää joukkueelle. Ronald Jimenez tämän ottelun pistekuningas 11 pistettä tehtynä. Tehoin +7 kahden erän jälkeen, kun Sanvollen paras pistemies on ollut Anssi Hakala 7 pisteellä. Heikkilän sormi vastaanotto ja sitten Aho kääntää jälleen tuonne ykköskulman suuntaan ja onnistuu siinä. Ja nyt on ainakin Parkkesiniemi ottanut ykköstempoa heti mahdollisimman paljon mukaan tässä kolmannen erän alkupalloissa. 28-vuotias, 142. liigapeli tänään. Juha-aho antaa kättä pallolle. Pallo kuitenkin pysähtyy jo Kerttulan keskelle pystytettyyn verkkoon. Simo-Pekka Olli numero 7 selässään. Raision Loimun ja Suomen maajoukkueen passari odottelee jo seuraavia tehtäviä, kun Justiis syöttää takarajalle. Davy Justiis, mies jolle ei todellakaan hyökkäysvastuuta tänään ole siunautunut. Hoitelee sitten näitä muita tehtäviä. S-tilaston 4. SM-liigassa, se oli hänen kauden 24. S. Heikkilä. Parkkesiniemi antaa kutospaikalle Heikkilälle, siellä on nyt 3 miestä vastassa ja hieman jää ihastelemaan Ossi Rumpunen omaa torjuntaansa ja ei pääse varmistamaan, tästä nähdään. Sieltä se Heikkilän hyökkäys takakentältä kimpoaisi takaisin peliin, mutta sitä ei kuitenkaan ehdi Ossi Rumpunen hakemaan. Petteri Parkkesiniemi jatkaa, hän tuli puolestaan passariksi ensimmäisen erän lopulla. Emi Tervaportin tilanne on saanut siinä asti pelata. Rumpunen tsekkaa lyhyen Malinen ja siitäkö nopea ei vaan taakse. Kangaskokko ja nyt ottaa Rumpunen sitten makian torjunnan Janne Kangaskokolta. Ja tämä on se paikka, jota Sami Kurttila tietysti pelkää. Ilman Hakkuria ei miesten lentopallootteluita tällä tasolla kovinkaan helposti varmasti voiteta. Ja vähän siinä tilanteessa Sanvolle tänään kyllä on ollut, että heillä ei tuota Hakkuria ole. Ei ollut siitä Sorvojasta eikä näytä olevan nyt oikein Kangaskokostakaan. Olli ottaa tämän pallon pelin rajalla, passaa hyppypassilla laitaan ja Jimenez 3 miestä vastassa, mutta nyt tuntuu siltä taas tänään, että ihan sama kuinka monta miestä tätä Kolumbian kaveria vastassa. Mies, jonka reidet ja pohkeet eivät kyllä ole paksuudella pilatut, mutta niissä on kyllä aika paljon vieteriä, niin kuin tästäkin nähdään. Heikkilän pallo jää syliin. Parkkesiniemi kuitenkin saa pelattua taakse sen Hakalalle ja Anssi Hakala jatkaa hyökkäysprosenttinsa parantelua. Anssi Hakalan 10. piste tähän otteluun ja lyöntiä jää ihastelemaan puolestaan Jimi Hernandez. Anssi Hakala syöttöpaikallaan. Hän on 1 pisteen päässä, muuten 1000 pisteen rajasta SM-liigassa, nyt kun 10 pistettä on tehtynä. Jimenez. Heikkilä ottaa sormilla. Tämä passi tulee Hakalalle ja siellä se on. Anssi Hakalan vielä toivottavasti vuosikymmenenkin jatkuvan uran 1000 liigapiste syntyy. Se syntyy mun mielestä aika miehelle olennaisella tavalla, eli kutospaikan hyökkäyksellä. Hakala laittaa pallon rataan 5-4. Raision Loimun johto on kaventunut nyt 9 pisteeksi. Immo Kutinlahti odottaa mahdollisuutta päästä hyökkäämäänkin välillä. Tietysti torjuntatehtävät hänellä tänään sujuneet vallan mainiosti. Rajala, Olli taakse. Siellä on Rumpunen ja Rumpunen onnistuu tekemään pisteet Teppo Heikkilän ja Antti Malisen torjunnasta. Ossi Rumpunen, jonka isä Kai Rumpunen nähtiin siis tänään legendahaastattelussa. Isoveli Tomi puolestaan pelaa Salon Piivollen riveissä ja samoista sijoituksistahan Piivollen kanssa Raision Loimu tällä hetkellä liigassa taistelee. Ja täyttä kättä jälleen Rumpuselta. Hakala pääsee vielä hihalla hakemaan tämän, nyt joutuu Heikkilä heittämään kuitenkin myöskin hihalla helpon yli. Parista metristä Ollin laitasuihku ja sen suihkun alle ehti Jimi Hernandez. Hernandezin illan 5. piste syntyy näin komealla laitahyökkäyksellä sieltä. Ollin tarkempi passin, raja auki. Tikun välissä tilaa metrin verran, sen tilan käyttää Jimi Hernandez erinomaisesti ja Loimu 7-4 johtoon. Loimu ollut erien alussa huomattavasti Sanvoleita tarkempi. Sanvolle tuli toisessa erässä kuitenkin ohi ja erävoittoon tasoittain erät tänään siis 1-1. Heikkilä onnistuu
nousee myöskin kymppikerhoon, mitä tehtyihin pisteisiin tulee. Näin Viiston siellä Jimenez ainoana torjujana vastassa ja Heikkilä on helppo tehtävä kääntää siitä palloa keskikenttään ja siihen ei myöskään libero Henri Rajala allehdi. Antti Malinen ja tuo todella kova vauhti Malisella syötöissä. Olli taakse ja siellä on Kutilahti paikalla ja tämä kyllä todellakin on mieslentopallon suolaa, kun tuo ykköstempo toimii niin kuin se tässä toimii täydellisesti. Lakipisteestä pääsee Kimmo Kutilahti vielä ehkä paljon hieman nousiessakin ylöspäin lyömään kenttään 8-5. Tekninen aikalisä ensimmäinen sellainen kolmanteen erään. Siksi ei me jumalauta voi antaa sillä meidän 3 torjunnan käsistä kellonlyöntejä. Se on ok, jos se tulee selvästi sektoria, tulee sitä ohi. Mutta silloin kun se tulee päin, niin kattokaa nyt taas ketään ukkoja sillä hyökkää. Jos meillä on sovittu tätä rajaa kiinni, niin silloin te pidetään kiinni sitä. Jemenesiltä. Taas oma peli käyntiin. Joo, ja hei. Kyllä, jos siitä tulee välillä hyviä syöttejä, ok. Me autetaan niissä, iso pallo, kaveri varmistamaan joku. Ja Rolle. Vaihtakaa siinä, että Rolle tulee Hakalalle seuraavan kerran. Se, kun Hakala on täällä, niin noin vaihtaa, että Rolle tulee Hakalalle kerran. Katsomossa myöskin Jimi Hernandezin jälkikasvua kannustamassa isää. 8-5 numeroissa Loimo jatkaa ja taktisia neuvoja Steniukselta jälleen riitti. Kutilahti sormilla ottaa kuitenkin Heikkilä vastaan 2 miehen torjuntaa. Tuo torjunta etenkin ottelun alussa toimia. Tässähän sitä oli. Davy Justice, Venezuelan mies, käy hakemassa upean torjunnan. Hänellä apunaan Ronald Jimenez ja kyllä Justice muistaa joka kerta nostaa kätensä ylös tilastomiehen suuntaan, kun torjunnan ottaa, ettei vaan yhtään pistettä jää hänelle merkkaamatta. Kutilahden syötöt ovat nyt hyviä. 9-5 laidasta Kangaskokko pysähtyy. Juho Rajala on kuitenkin hienosti alla sitten jälleen Heikkilä laidasta. Ja nyt on puolestaan Ronald Jimenez johtamassa tätä torjuntaa. Ja kyllä on verraton torjuntakaksikko löytänyt jälleen sitten jyvän toisen erän hukassaolon jälkeen. Ronald Jimenez numerolla 1 ja Davy Justice numerolla 3. Ja saman tien Sanvolle ottaa aikalisen tilanteessa 10-5. Silloin meidän on pakko käyttää se Juhan kautta. Hei, ei taas anneta jätkät, hei. Mitä ei tuu nyt itsestään? Taas huolella nyt sen vastaanoton kanssa. 1 hyppyleijamies, kyllä. Keskikenttä, nyt taas alttu, mutta se vaatii koko ajan. Se oli hirveä tila, eikä se ole edes valmiina siihen. Libero siellä niin vähän tietää, jottei tuu ruokaa. Se on yli puolikenttää. Voi yllättää. Yksitoista 3 näyttää torjuntatilasto tällä hetkellä Raision Loimun hyväksi, mutta ne tärkeimmät numerot ovat 1-1 eli erät ja toisiksi tärkeimmät eli tämän erän numerot 10-5 Loimulle, kun seuraava pallo on jo ilmassa. Kangaskokko ei ota torjuntaan ja nyt kyllä Kurttila todellakin joutuu miettimään tätä hakkuriroolia tiukasti tuolla oman vaihtopaikkinsa edustalla Kangaskokolle. 10 passia ja laskelin mukaan 3 onnistumista vasta tullut Hakalaa ja sitten keskeltää Aho, eikä onnistu myöskään ykköstempo ja Aho. Tämä erä on nyt karkaamassa Raision Loimulle 12-5, mutta Loimo johti tuota edellistäkin erää jo 5 pisteellä parhaimmillaan ennen kuin Sanvolle kirinsä alkoi. Nyt vaihtuu passari takaisin Sanvolleella ja Kimmo Kutilahti jo odottaa syöttövuoroa. Numero 1, Eemi Tervaportti, 2 edellistä kautta siis Raision Loimussa. Joukkueen passari taistelee varmasti jopa maajoukkueen paikasta ensi kesän Suomen maajoukkueeseen maailman liigaa ja miksei EM-karsintoihinkin. Rajalan syöttö, Rumpusen syöttö leijaa pitkäksi ja Tervaportti pääsee kohta sitten näyttämään jälleen osaamistaan. Takuulla sisuuntuneena hyväpäinen poika on Eemi Tervaportti ja nyt sitä päätä sitten kokeillaan. Ollin pitkä, jälleen nopea laitaan. Hernandez hakee vähän käsiäkin tuosta torjuntaan. Sitten hän on mukana torjumassa Anssi Hakalaa ja tuota kutospaikan hyökkäystä. Ja tämä on sen torjuntapelin ehdottomasti parhaita paloja. 3 miestä vastassa, niin kuin alkupelissä päävalmentaja Kai Stenius totesi. Pitää saada enemmän miehiä torjuntaan tätä
Sanvolen kutospaikan hyökkäystä vastaan. Sitten Jimenez, helppo syöttö, jonka Heikkilä vastaanottaa. Sitten on just niin ottamassa jo yksin vastaan, mutta Eemi Tervaportti päättää hiljentää nyt raisiolaisyleisön, entisen kotiyleisönsä lyömällä toisesta pallon kenttään ja on kovin tyytyväisen näköinen. Ja Simo-Pekka Olli ravistelee Eemi Tervaportille tuossa kuvien ulkopuolella. Näyttää ilmeisesti, että lyö kovaa sitten kun lyöt. Aikamoinen tempaisu Tervaportilta ja nyt tuokin uhka on sitten todellinen myöskin loimulaisten mielestä ja lisää uhkaa tulee jälleen syöttöpaikalta Teppo Heikkilä. Ja nyt nousee aivan uuteen eloon tämä ottelun kolmas erä. Perättäiset pisteet hyvillä suorituksella Sanvolleille. 5 pistettä kuitenkin edelleen eroa. Tämä karkaa Rumpusen käsistä ja miten kestää nyt sitten Tepin käsi seuraavaa syöttöä kestää, mutta Rumpusen käsi ei kestä vastaanottoa. Tuleeko pallo oikein? Tulee. Sitten on Ollilla kiire kentälle takaisin, mutta pallo tulee jo sellaista tahtia, että ei mitään jakoja ole puolustaa. Pallo käydään hakemassa tuolta toiselta puolelta, mutta Antenien oikealta puolelta kaikki tapahtuu sääntöjen mukaisesti. Ottelun päätuomari Arto Muro ja verkkotuomari Kari Partiainen sekä ottelun rajatuomari Jarmo Puisto ja Harri Louramo näkevät kaiken ok. Teppo Heikkilä jatkaa, erittäin hyvä syöttövuoro. Hän on nyt tuonut Sanvolleita mukaan tähän taisteluun ja selostajan kirouskin tulee sitten annetuksi Heikkilälle tähän vaiheeseen ja syöttöjä kehuessa niin Heikkilä seuraava syöttö verkkoon. Jimi Hernandez, joka hänenkin nimi on nähty Suomen maajoukkueiden ryhmässä, mutta peleihin asti ja tuohon pelaavan joukkueeseen ei Hernandezia ole vielä tähän päivään mennessä ainakaan saatu. Kangaskokko epäonnistuu. Nyt on Kangaskokolle tullut kyllä luvattoman paljon virheitä samaan putkeen ja tämä myöskin Kurttila reagoi tähän 15-9.